ja käy. Me ollaan Manchesterissa. 1400 kilsaa takana. Noin monta tuntia? 16 tuntia ainakin yhteensä ajeltu Obelixilla läpi Suomen maan. Herba ja Agi lähti justiin Kouvostoliittoon. Ollaan täällä oltu varmaan nyt 50 minuuttia. Käydään kahvilla. Sitten himaa suihkuu syömään ja pötköttää. Kiitosta niille, ketkä on tilannut tän kanavan, koska siellä on nyt se 1100 kai aktiivista kattoja ollut, koska nyt tulee 20k kans täyteen niitä videoiden näyttökertoja. Mikä on aika vitusti silleen tässä ajassa, mitä nyt 3 päivää mennään, että ollaan väännetty tonne. Päästiin meidän tavoitteeseen, eli 50 video. Aika hyvä tahti silleen. Uisia suorittamista. Jep. Mun Twitteri on se Tepimiili, Instagram on Tepimiili, Tube on Tepimiili. Toi oli Twitteristä löytyy, onko siellä vaan Siskosproidi 1 ja Tubesta löytyy kanssa Siskosproidi 1. Ei tää nyt kertaa enempää. Katsellaan seuraavalla seasonilla ensi tuotantokaudella turisteissa, minne me silloin päästään. Et se on meidän osalta nyt heippa day. Moi.